Jotta miten maaseudun vähähiiliset energiaratkaisut, niin webinaareja. Että Mete 1 oli Kaakkois-Suomen ely-keskuksen rahoittama hanke, jossa tavoitteena oli siirtää tietoa ja osaamista energiatehokkuudesta ja uusiutuvan energian käyttömahdollisuuksista mikro- ja pienyrityksille Etelä-Karjalassa ja Kymenlaaksossa. Ja tämä hanke alkoi 1.1.2021 ja loppu 30.6.2022. Tämän hankkeen edetessä me huomattiin, että hankkeen toteuttajat huomasivat, että varsinkin palvelu- ja sitten sote-sektoriyrityksille on niin kuin ongelmia tämän energiatehokkuuden kanssa, että ne välttämättä teknisillä aloilla löytyy paljon helpommin sitä osaamista, että ne voi sitä arvioida, mutta palvelusektorilla ja sote-sektorilla sitä ei välttämättä niin paljon ole. Ja sitten perustettiin tämä Mete 2-hanke, mikä on Hämeen ely-keskuksen rahoittama ja hanke, jossa on tavoitteena siirtää tietoa ja osaamista energiatehokkuudesta ja uusiutuvan energian käyttömahdollisuuksista sote- ja palvelualan mikro- ja pienyrityksillä Hämeessä. Ja lisäksi hankkeessa rakennetaan verkkosivupohjainen energiatehokkuustyökalu kaikkien yritysten käyttöön. Kun katsottiin, että näitä työkaluja, niin tällaista yleispätevää työkaluja ei ole kovin helposti olemassa. Ja että kun niitä on paljon sellaisia työkaluja, jotka on vanhentuneita, tai sitten sellaisia työkaluja, mitkä toteuttaa jonkun tietyn yrityksen agendaa, eli on tehty sen yrityksen valikoimaan sopiviksi. Ja Mete 3-hanketta ei ole vielä suunnitteilla, mutta jos se toteutuu, niin se liittyy pienten yritysten kysynnän joustoon tai energian varastointiin. Ja kaikkia Mete-hankkeiden viestintää toteutetaan maaseudun Mete-sivuston kautta. Ja vaikka tämä hanke päättyy nyt kesäkuussa 2024, niin tämä sivusto on auki jo tähän mennessä on tiedossa, että se on auki 18.1.2026 saakka, ja nämä kaikki materiaalit löytyy aina sieltä, mitä käytetään on tehty tässä ja mitä on tehty Mete 1-hankkeessa. Ja Mete 2-hankkeen tavoitteena on kerätä ja välittää tietoa Hämeen maaseudun sote- ja palvelusektorin ja mikroyritysten energiatehokkuuden parantamisen mahdollisuuksista ja lisätä yritysten energiatehokkuusosaamista, mikä liittyy tämäkin webinaari. Ja tuottaa ja levittää tietoa energiatehokkuusinvestointien kannattavuudesta pien- ja mikroyritysten näkökulmasta. Ja näitä asioita löytyy sieltä maaseudun Mete-sivustolta. Ja sinne tulee hankkeen edetessä vielä lisää materiaalia. Ja rakentaa yritysten käyttöön energiatehokkuuden investointien arviointityökalu. Ja tännekin työkaluun sitten, kun se on valmis, niin sinne pääsee maaseudun Mete-sivuston kautta. Ja myöskin HAMKilla tulee olemaan omat kanavat myöskin, että mitä kautta sinne pääsee. Mutta nyt mä lopetan jakamisen ja annan sitten meidän vieraalle puheenvuorolle, eli Sami Seuna Ekokumppaneilta. Kiitos. Laitan täältä jaon päälle tähän diasettiin. Näkyykö nyt siellä normaalin näköisesti ja täyskokoisena? Näkyy. Hyvä juttu. Joo. Eli Sami Seuna Ekokumppaneilta ja toimin siellä energia-asiantuntijana. Olen kaikkiaan ollut 20 vuotta energiapuolella rakennuksien energiatehokkuuden ja lämpöpumppujen parissa. Kaikkiaan nyt rakennuksien ja nyt ennen kaikkea toimitilojen osalta niin näitä säästötapoja energiakustannuksissa nyt on niin kuin paljon. Eli toki voidaan ajatella tällainen hyvin suppeasti sanottuna, niin on nämä itse energiatehokkuuteen niin kuin rakenteellisesti käyttötapojen säätöjen puolesta liittyvät toimet. Ja sitten on niin kuin tämä uusiutuvan energian kautta sitten tämä niin kuin ostoenergiatarpeeseen vaikuttavat toimet sillä lailla.
ja sitten toisaalta niin kuin tämä energian hinta, eli se on siellä pörssisähkökulutusjoustopuolella. Ja toki niin kuin yrityksien tilanne voi olla hyvin niin kuin monenlainen, ja tämä nyt katsoo niin kuin ennen kaikkea niin kuin, toimitilojen ja erityisesti omien omistettujen toimitilojen kannalta, mitä kaikkea siellä voi tehdä. Eli diassakin vielä lisäksi mainittu tämä sitten esimerkiksi nämä lämmön ja kylmän varastointi tämmöisissä monipuolisemmissa järjestelmissä, ja sitten paineilma, jos on käytössä, niin siellä on energiatehokkuutta saatavissa yleensä aika moneltakin alalta. Ja mennään näihin vähän tarkemmin. Ja ilmaista pieninvestoinnit, eli nyt puhuttaisiin niin kuin enimmillään tämmöisistä niin kuin muutaman tuhannen euron investoinneista tai ilmaisista toimista. Sähkösopimuksiin liittyvät esimerkiksi kilpailutus, ylipäänsä ei unohda sitä päälle jotain tämmöistä epäedullista sopimusta. Ja sitten toisaalta, niin jos on pörssisähkö käytössä tai yösähkö käytössä, niin kulutuksen ajoitustoimet. Rakenteellisena toimina oikeastaan tämä yläpohjan lisäeristys on ainoa toimi, mikä niin kuin kannattaa ihan pelkän energiansäästön puolesta. Ja silloinkin puhutaan yleensä tämmöistä niin kuin luokkaa 50-lukulaisista rakennuksista. Käyttötapojen muuttamisessa on niin kuin hyvin laaja kenttä. Säätötoimet, ennen kaikkea lämpöpumppujen kanssa, niin tämä vaikuttaa myös sit käytännössä siihen lämpöpumpun hyötysuhteeseen. Kaikkiaan säätölaitteet, ajastimet, automaatio, niillä voidaan saada suuria etuja, joka sitten taas kytkeytyy yleensä tähän niin kuin kulutusjoustoon ja tähän niin kuin energian hinnan niin kuin saamiseksi alemmaksi. Ilmalämpöpumput, vesikalusteiden säätö kautta uusinta, esimerkiksi näissä tyypillisimmissä hanoissa löytyy yleensä sieltä sisältä semmoinen niin kuin säätönuppi, millä pystyy rajoittamaan tätä vesivirtaamaa. Ja sitten toki on nämä niin kuin vakiopaineventtiilit, millä voidaan koko rakennuksen tätä yleistä vedenpainetasoa säätää vähän alemmaksi. Ja LED-valaistus on tietysti niin kuin nykypäivää, ja nykyisellään niin kuin ollaan tultu tekniikassa niin paljon eteenpäin, että uudet laadukkaat LEDit säästää suurin piirtein niin kuin 50% loisteputkiin verrattuna, kun vielä 10 vuotta sitten niin kuin se oli hyvin marginaalinen se ero. Sähköhinnan näkymissä voisi nyt sanoa, että pientä vaihtelua on, ja myös tällaista kausivaihtelua kesä-talven välillä, niin tämmöinen pidemmän aikavälin trendi olisi näkymänä nyt todennäköisimmin hieman alaspäin, mutta tämä on nyt tällä hetkellä aika hidasta tämä sähkön hinnan liikehtyminen, josta verrataan tähän viimeiseen 2 vuoteen. Ja sähköveroa joutuu kaikki maksamaan, ja siirtomaksu määräytyy sitten tämän sähkösiirtoyhtiön mukaan. Tosin sähkösopimus sitten kytkeytyy sitten, jos on vaikka käyttää yösähköä ja ottaa tämmöisen 2-aikasiirron, niin se vaikuttaa sitten siihen siirtomaksuun. Kaikkia sähkökokonaishinta tosiaan pyörii siellä 20 sentin paikkeilla per kilowattitunti, ja nyt puhutaan niin kuin uusista sopimuksista. Sähkösopimustyypissä oikeastaan sanoa, että poikkeuksena oikeastaan tämä toistaiseksi voimassa oleva sopimus, joka on siis semmoinen, että jos vähän haluaa katsoa, että jos vaikka sähkön hinta tippuisikin selvemmin alaspäin, niin sitä voi jäädä sen turvin voi jäädä vähän niin kuin katsomaan, tai sitten jos on vaikka ollaan esimerkiksi muuttamassa pois näistä toimitiloista, niin sitten kannattaa harkita tällaista toistaiseksi voimassa olevaa sopimusta, mutta pitkässä juoksussa se yleensä tulee vähän kalliimmaksi kuin nämä muut sopimukset. Määräaikaiset on hyvin suosittuja edelleenkin, ja jos lähdetään oikein optimoimaan tätä sähkösopimusta, niin sitten voidaan vähän niin kuin katsoa, että miten tämä niin kuin oma sähkönkäyttöprofiili sitten niin kuin menee. Ja tässä on vähän tarkemmin avattu sitten näitä esimerkkejä. Pörssisähköä sopii niin kuin parhaiten just tämmöiselle niin kuin aktiiviselle käyttäjälle, joka pystyy sitten niin kuin erilaisilla niin kuin käyttö- ja ohjelmointitoimin
niin kuin lopulta jopa automaation kautta niin säätämään tuonne yöajalle tai päivällä näille halvoille tunneille, mitkä on nyt tällaisia tyypillisiä, niin sillä saadaan paikoitellen hyvinkin huomattavia säästöjä. Ja silloin, jos meillä on tämä kaksaikasopimus, eli yö-päiväsähkö tai pörssisähkö, nämä ovat pitkälti samantyyppisiä niin kuin nämä halvat yösähkötunnit. Eli voi sanoa, että kummassakin tapauksessa yösähkö yleensä on edullista, ja sitten pörssisähkön kanssa tyypillisesti vielä päiväsähkötunneistakin siinä sanotaan, että iltapäivän puolella olevia tunteja niin ja päivällä ne ovat yleensä aika edullisia, mutta tuulisuushan vaikuttaa tähän pörssisähkötunnin hintaan erittäin merkittävästi nykypäivänä, niin kesällä kuin talvella. Ja kulutusta voidaan ajoittaa näille halvoille tunneille eri tavoilla. Tämmöiset isot vesivaraajat on niin kuin yksi tehokkaimpia tapoja. Sitten jos on lattialämmitys sellaisessa rakenteessa, että käytännössä jos on tämmöinen alkuperäinen lattialämmitys betonilaatassa, niin se on silloin semmoinen 10 senttiä paksu betonikakku, jopa enemmänkin, niin semmoinen massa varaa jonkun verran jo sitten lämpöä, eli se toimii myös tämmöisen niin kuin varaavana elementtinä. Ja sitten monia lämmitysmuotoja ja lämmityslaitteita voidaan sitten niin kuin ajastaa jäämislämpöpumpuissa. Joissakin voi olla tällaista niin kuin lämmityksen painottamismahdollisuuksia ja toimintoja, että voidaan käytännössä lämpöpumppuja pyrkiä vähän niin kuin käyttämään enemmän käytännössä niin kuin halpojen tuntien aikaa. Ja toki sähköauton lataus sit luonnollisesti tarjoaa erittäin hyvät mahdollisuudet ajoittaa tämä haluttuun aikaan tämä lataustapahtuma. Säätötoimissa ikivanhoja näitä muistisääntöjä, eli noin aste per 5% suurin piirtein karkeasti pitää paikkaansa, niin lämpötilojen pudotuksilla ja ennen kaikkea pudotuksilla silloin, kun tilat ovat poissa käytöstä ja miksi tyhjänä, vaikka niin kuin työvuorojen jälkeen, niin sillä saadaan niin kuin erittäin merkittäviä säästöjä. Ja sanoisin, että erilaisten tutkimusten pohjalta niin esimerkiksi poissaolopudotukset yleensä tyypillisesti antavat käytännössä vähän isompiakin säästöjä, mitä niin kuin laskennallisesti niin kuin niillä pitäisi oikeastaan antaakaan. Eli tosiaan lämpötilat ja poissaolopudotukset, niin tähän asiaan kannattaa ihan suhtautua vakavasti, jos tämä on mahdollista. Autohalleissa, varastoissa riittää myös melko matalat lämpötilat. Ja ilmanvaihto kannattaa sitten niin kuin huomioida myös, eli silloin kun rakennus on tyhjänä tai tilat tyhjänä ihmisistä, niin ilmanvaihto voidaan jättää minimitasolle. Mutta siis koneellista ilmanvaihtoa ei pidä kuitenkaan niin kuin sulkea kokonaan, vaan sinne pitää jäädä tämä niin kuin pieni virtaus päälle. Ja silloin pysyy sitten nämä paineerot siellä kunnossa siellä rakennuksessa. Ja ilmanvaihdossa saattaa olla sitten tämmöisiä niin sanottuja kesä- kautta talviasentoja jollakin venttiileillä. Nämä kannattaa huomioida sitten, jos tällaisia on, että nämä ei unohdu sitten väärään asentoon, että saattaa kostautua sitten vetona ja energialaskuna, jos vaikka unohtuu tämä kesäasento sitten niin kuin koko talveksi päälle. Koneellisen tuloilman tämmöinen optimilämpötila on oikeastaan noin 17 astetta, mutta että varsinkin jos tuo sisälämpötila on tiloissa alempi, niin sitten siinä suhteessa niin toki tuloilma täytyy olla selvästi viileämpää kuin tämän sisällä olevan ilman, että se ilmanvaihto suhteessa lämmitykseen toimii sillä lailla kuin pitää. Ja miksi siirtyä uusiutuvaan energiaan? No, tämä koskettaa nyt lähinnä niitä, jotka tosiaan omistavat itse nämä toimitilat, eikä sitten voida ajatella, että varmaan tietyissä tapauksissa tilojen omistaja, jos se on eri kuin yritys itse tai omistaja itse, niin voi pystyä niin kuin neuvottelemaan tämmöisiä diilejä, että otetaan esimerkiksi niin kuin tilavuokrissa huomioon, että jos investoidaan esimerkiksi just vaikka ilmalämpöpumppuihin sähkölämmityskohteessa. Mutta tosiaan
on hyviä perusteita uusiutuvan energiaan, eli energiahinnat vieläkin on aika hintavia, ja niin kuin tiedetään, niin lämmitysöljystä ja kaasusta pyritään koko lailla eroon nyt niin kuin EU:ssa, nyt mitä pikemmin sen parempi. Ja tässä koko ajan samalla siirrytään kohti omavaraisuutta. Tässä on niin kuin, vaikka vuositason taseessa me ollaan Suomessa jo niin kuin erittäin hyvässä tilanteessa, niin kuitenkin kyllä me käytännössä huipputehotilanteissa niin kuin hyvin tyypillisesti joudutaan silloin tällaista energiaa ostamaan. Eli siinä mielessä myöskin tämä niin kuin energiakulutuksen alentaminen johtaa siihen, että me ollaan omavaraisempia, ja silloin tyypillisesti niin, että kovemmilla pakkasilla tarvitaan niitä suurempia näitä tehohuippuja sinne sähköntuotantoon, niin silloin tulee ennen kaikkea tämä kivihiilen käyttö peliin sitten, eli tämä vaikutus sinne hiilidioksidipäästöihin ja pienhiukkaspäästöihin on ennen kaikkea siellä niin kuin huippukulutuksen leikkaamisessa, niin siinä on suuri merkitys. Sähkölämmityskohteissa tosiaan ilmalämpöpumppu on hyvin tyypillinen, selkeä ja helppo, kannattava ratkaisu. Jos me otetaan semmoisia vähän vielä kannattavampia esimerkkejä siitä ryhmästä, niin tämmöiset esimerkiksi 100 neliön tai useiden satojen neliöiden tällaiset esimerkiksi varastohallit, varsinkin jos tämmöiset hallit, mistä ajetaan niin kuin usein niin kuin avataan isoja ovia, eli joudutaan vaikka ajamaan kuorma-auto sisään ulos, niin nämä on erittäin niin kuin helppoja ja mielekkäitä niin kuin lämmittää yhdellä tai useammalla ilmalämpöpumpulla, että tämmöisiä suurimmat laitteet rupeaa olemaan siellä 10 kilowatin luokassa teholtaan, ja pienemmät on siellä noin 3 kilowattia, ja tosiaan suurilla kohteilla saadaan ilman muuta tätä mittakaavaetua, ja sitten kun laitteet on vähän suurempia, niin kuitenkin niin kuin hinta suhteessa siihen tehoon, niin hinta kasvaa vähän maltillisemmin. Se on hyvä vielä muistaa sitten, että ajatellaan niin kuin ilmalämpöpumppuja, tällaisia niin kuin varastoja, missä availlaan paljon isoja ovia, että se ilma on aika lailla niin kuin tämmöinen niin pikemminkin eriste, että se ilma sitoo hyvin vähän lämpöä. Että jos meillä jäähtyy tämmöinen isokin halli vähäksi aikaa, niin se, että se ilma saadaan siellä lämpimäksi, niin se vie itse asiassa suhteellisen vähän energiaa. Sen sijaan ne rakenteet, ne syö paljon enemmän sitten sitä energiaa. Ilmalämpöpumppujen kanssa, että varsinkin jos teillä jo on toimitiloissa tällaisia, on lämmityskäytössä. Nykyisellään voi sanoa, että kannattaa selkeämmin niin kuin ilmalämpöpumppu asettaa vähän ylilämmityksen puolelle muutama aste, semmoinen 3 astetta, mutta enintään 4 astetta. Ja tämä niin kuin idea perustuu siihen, että silloin kun muuten lämmittimiin ei kosketa, missä pattereihin, niin silloin se ilmalämpöpumpun tämä korkeampi lämpötila, niin se lämpötila pääsee leviämään vähän laajemmalle, kun se leviää sitä alemmalla lämpötilalla, ja silloin sitten saadaan niin kuin loppupeleissä enemmän energiasäästöä. Ilmalämpöpumpun ylläpidossa, jos imuroinnin lisäksi haluaa sitä väillä kokeilla tällaista kennon pesuainetta, näitäkin on saatavana. Jos näitä käytetään, niin sitten on tärkeää niin kuin muistaa, että se jämähtää se aine aika nopeasti siihen kiinni siihen kennoon, ja se kannattaakin niin kuin hyvin nopeasti ja hyvin runsaalla vedellä sitten niin kuin ruiskepullosta sitten niin kuin huuhdella sitten tämän pesuaineen käytön jälkeen. Ja jos on esimerkiksi ollut joku tämmöinen iso sisäremontti tai muu tämmöinen, missä on tullut enemmänkin niin kuin pölytystä, tai sitten vastaavasti, jos olisi vaikka jostain jonkun tällaisen vaikka laitoskeittiö-tyyppisestä tämmöisestä ilmalämpöpumpusta, joka on sitten ollut vaikka tämmöisessä jäähdytyskäytössä, niin tällaista, niin mihin siis pölyä tai rasvaa kertyy erityisen paljon tänne lämmön siirtymeen, niin sitten voi suosittaa niin kuin tällaisia niin sanottuja tehopesuja. Näitä löytyy googlaamalla, eli on tämmöisiä niin kuin ammattilaisten
tekemiä tällaisia toimenpiteitä, missä käytännössä puretaan hiukan tätä sisäyksikköä ja sitten hyvin järeillä tämmöisellä pesulaitteistolla sitten niin kuin pestään sitten tämä kenno läpi ja tässä tosiaan näkee tämän niin kuin eron, että mistä se esimerkissä, että oikealla on niin kuin, voi sanoa, että oikealla tälleen niin kuin ammattimaisesti pestyneen siitä tuli kuin uusi siitä kennosta ja vasemmalla sitten kun on tätä, vaikka on käytetty tätä kennonpesuainettakin, niin kyllä sinne on aika selvästi sitä likaa jäänyt kuitenkin vielä kiinni. Jäähdytystoimissa Suomessa pääsääntöisesti tämä jäähdytys ei ole energiakustannuksena kauhean suuressa roolissa, mutta sitäkin voi jäähdytyksessä voi säästää helposti yli 50% tietyillä toimilla. Jäähdytys tapahtuu sen verran nopeasti yleensä, että ei ole pääsääntöisesti tarvetta jättää tällaista kiinteää jäähdytysasetusta päälle, jos tiloissa ei kuitenkaan ole ketään, vaan että jäähdytys voidaan niin kuin käynnistää silloin, kun niin kuin ihmisiä on tiloissa. Siinä yleensä monta minuuttia menee, kun se tavoite lämpötila on saavutettu. Ja kannattaa ehkä tavoitella tällaisten niin kuin normaali talviolosuhteiden niin kuin sijaan niin tällaista jäähdytyksestä tällaista noin 25 astetta, mutta enintään 26, no 25-26 ihan, niin käytännössä tässäkin poistuu siitä sisäilmasta kosteutta, ja sitten vaikka se tippuisi vain 1-2 se lämpötila, niin sekin jo käytännössä sen kosteuden poiston vuoksi tuntuu yllättävänkin paljon miellyttävämmältä kuin se lähtötilanne. Ja sitten toki nämä aurinkosuojaiset toimet, niin eli estetään tämän lämmön kiertyminen ylipäänsä näihin niin kuin tiloihin mahdollisuuksien mukaan, että markisit on niin kuin varsin tehokkaita. Ja koneiden ilmanvaihto, ennen kaikkea jos on semmoisia koneellisia ilmanvaihtoratkaisuja vielä, että siellä on pelkkä poisto, mutta siellä ei ole mitään lämmön talteenottoa, niin nämä on päivän selvästi toki niin uusinnan tarpeessa. Ja riippuen sitten niin kuin järjestelmästä ja järjestelmän iästä, niin voidaan harkita se komponenttien vaihtoja tai sitten ihan tämmöinen niin kuin täysuusiminen. Et jos tämä koneellinen poisto, jos siitä puuttuu ihan kokonaan tämä lämmön talteenotto, niin sinne kannattaa ilman muuta silloin uusi tämmöinen ilmanvaihtokone lämmön talteenotolla asentaa. Ja yleensä lämmön talteenotossa niin se energia käytetään ennen kaikkea siihen tuloilman lämmitykseen sitten pakkasilla. Sitten. Ja käytännössä uusissa ilmanvaihtokoneissa ja näissä osissa alkaa nyt niin puhaltimista kuin puhaltimen ohjauksessakin, niin siellä on monella saralla tullut niin kuin huomattavan paljon tätä niin kuin kehitystä ja näin ollen energiansäästöä. Kaikkiaan niin ilmanvaihdon niin kuin säästöpotentiaali voi olla aika suuri, että on semmoisia suuria kiinteistökokonaisuuksia, niin kuin missä itse asiassa ilmanvaihto voi syödä niin kuin enemmän energiaa kuin tämä itse tilojen lämmitys. Et nämä eivät ole kauhean harvinaisia. Kiertovesipumputkin on kehittynyt huomattavan paljon, eli jos nyt peilaa tämmöistä vaikka 30 vuotta kiertovesipumppua uuteen, niin tosiaan vuositason energiansäästöä saadaan uudella laitteella tosiaan jopa tuo 7-80%. Aurinkosähköjärjestelmä on hyvin tämmöisiä niin kuin vakiomuotoisia hankintoja tämmöisille varsinkin vähän isommille kohteille. Yleensä suurimpia haasteita on, että pienillä kohteilla on juuri tämä niin kuin mittakaavaluokka, suurilla kohteilla niin kuin ei ole tätä ongelmaa, mutta sitten toisaalta kannattaa ottaa huomioon, että ennen kuin lähdetään ihan suinpäin niin kuin tilaamaan tai päättämään aurinkosähkön hankinnasta, niin kannattaa huomioida, että onko mahdollista kattoremonttia tulossa kuinka pian. Eli vaikka semmoinen tarvittaessa voidaan tehdä jopa ennenkin se aurinkosähkö ennen kattoremonttia, niin kyllä kuitenkin sen verran tulee lisäkustannusta ja lisämutkaa siihen kattoremonttiin, että jos on nyt lähivuosina tulossa vaikka parin vuoden sisällä tai kattoremontti, niin kyllä kannattaa se nyt vaan ottaa ensin pois alta ja sen jälkeen ottaa se aurinkosähkö sinne sitten katolle. Ja tässä on esimerkki tämmöistä niin kuin noin reilun 5
kilowatin aurinkosähköjärjestelmästä, mikä vie noin 34 aurinkopaneelien pinta-alaa ja tuottaa noin 5000 kilowattuntia vuodessa. Aurinkosähköllekin voidaan niin kuin pienin toimin tehdä jonkun verran tämmöistä lisää työsarkaa. Lähtökohta on se, että aurinkosähkö kannattaisi pyrkiä käyttämään itse mahdollisimman suurelta osin. Se on paljon kannattavampaa kuin myydä se siihen yleensä murto-osa hintaan sitten pois. Eli voidaan esimerkiksi tuolla kevään syksyn ajoilla voidaan lämmitystä ajastaa enemmän eri toimilla sitten toimimaan nimenomaan päiväaikaan. Ja sitten tosiaan niin kuin, niissä rajoissa, kun nyt voidaan tätä painotusta tehdä. Ja taas jälleen, jos meillä on näitä varaavia elementtejä, esimerkiksi tämmöisiä vesivaraajia tai tämmöistä paksua betonilattia, niin näissä on tätä varauskykyä sitten. Ja jäähdytys on erittäin hyvä sovellutus niin kuin tähän aurinkosähköön liittyen, sopii hyvin ajallisesti. Aurinkolämpöäkin voi ajatella, kyllä aika paljon jäänyt aurinkosähkön jalkoihin tässä niin kuin kannattavuudessa ja investoinneissa. Kausi on suurin piirtein sama kuin aurinkosähkössä. Käyttösovellutukset tulee ennen kaikkea yleensä tuonne käyttöiden lämmitykseen. Ja voidaan tarvittaa sitten kytkeä niin, että sillä lämmitetään sitten vielä tässä kevät-syyskauden tätä sähkölämmitystäkin sitten vielä. Niin, anteeksi, kyllä itse asiassa joo, vesikiertoista lämmitystä. Jostain syystä olen kirjoittanut tuon vesikiertoista sähkölämmitystä, mutta että voihan se olla lämmitysmuoto melkein mikä vaan. Ja sitten tämmöiset erikoissovellukset, niin jos on maalämpö, niin voidaan tehdä kytkentä aurinkolämmön ja maalämmön välillä esimerkiksi niin, että jos on tämmöinen maalämpö, missä on tämmöiset kuivanpuoleiset lämpökaivot, niin ne tekee ihan hyvää, että niille voidaan sitten kesäkaudella ajaa tätä niin kuin lämpöä aurinkokeräimistä sitten kaivoon. Jos lämpökaivossa on huono tämä veden virtavuus, niin silloin se vähän pitää paremmin sitä lämpöä siellä. Niin sikäli tämmöinen menetelmä on niin kuin hyvä kuitenkin pitää mielessä. Aurinkolämmöllä tosiaan nämä mittakaava ja kulutuksen ajoitukset on nyt tällaisia kysymyksiä ja tosiaan siinä tämä kustannustehokkuus nyt on ollut tämä perinteisesti tämä vähän niin kuin askarruttava. Ja toimitilojen lämpöpumppuratkaisut. Eli pääsäännöllä, jos kaukolämmössä olette ennestään, niin siihen aika harvoin kannattaa, ainakaan ilman mitään erityisiä tukia, niin lähteä suunnittelemaan tämmöistä lämmitysmuodon vaihtoa tai edes täydennystäkään, koska se kaukolämpö itsessään on kuitenkin niin kuin yleensä jonkun verran halvempi kuin sähkölämmitys. Ja sitten investointi on, se on kohtalainen tai jopa suuri. Ja sitten vielä tästä jatkaen, että jos kaukolämmössä siis ollaan, niin poistoimalämpöpumput ja ilmavesilämpöpumput on kategorisesti niin aika lailla on poislaskusta silloin, että niistä on aika vaikea saada kyllä kannattavaa yhtälöä. Ja sitten jos lämpöpumppuun lähdetään, niin silloin yleensä teknisessä mielessä jo niin suosittelisin kartoittamaan tämä kiertoisipumppujen ja paistosäiliöiden niin kuin tämän tilanteen, niin yleensä näiden uusiminen on ihan järkevä tehdä ennen tai itse asiassa lämpöpumppuhankinnan yhteydessä. Et lisää vähän niin kuin toimintavarmuutta ja parantaa näitä suoritusarvojakin. Sitten taas jos on sähkö- tai öljylämmitteinen rakennus, niin silloin siirtyminen maalämmölle, kaukolämpöön tai ilmavesilämpöpumppuun niin on lähtökohtaisesti kyllä kannattavaa. Ja tosiaan niin kuin näin päin sitten vielä, että jos niin kuin sähköstä tai öljystä siirrytään pois, niin kyllä se kaukolämpökin, että kannattaa niin kuin tarkistaa tämmöisenä niin kuin vaihtoehtoisena toimena
se on investoinniltaan, se on näitä isompia lämpöpumppuja, niin niihin verrattuna niin se on yleensä selvästi edullisempi, mutta toki käyttökustannuksissa niin se jää sitten vähän niiden jalkoihin, eli se on siellä kyllä ihan kokonaisvertailussa, niin se on ihan kyllä relevantti verrattava. Mutta toki niin kuin kaukolämmön rajoitteena on sitten tämä saatavuus, eli kuinka kaukana kaukolämmön niin kuin tämä linja kulkee, ja sitten jos siinä on välissä jotain tällaista louhimisen vaativaa tällaista kalliota, niin sitten se saattaa viedä pohjan pois kannattavuudelta. Mutta tosiaan nämä on ihan paikasta riippuvaisia juttuja, mutta kannattaa se muistaa kuitenkin kaukolämpö tämmöisenä mahdollisena vaihtoehtona. Maalämpö tosiaan sopii niin kuin erityisesti isoihin kohteisiin, ja siinä energia voidaan kerätä maaperästä, kallioperästä tai sitten vesistöstä. Ja Suomessa suurin osa näistä on nykyisellään näistä uusista järjestelmistä kalliosta lämpöä ottavia. Silloin jos kohde on rannalla niin, että sillä on niin kuin käytännössä omarantainen tontti, ja vielä jos kyse on vähän isommasta kohteesta, niin silloin kannattaa kyllä se vesistöupotusmahdollisuus kyllä myös selvittää. Et silloin voidaan puhua niin kuin ihan jopa 10% säästöstä investoinnissa. Ja tosiaan vesikietoisen lämmityksen kohteisiin tämä maakylmän mahdollisuus on nyt sitten tämä niin kuin maalämmön ihan spesialiteetti, eli jos rakennuksessa tarvitaan suurimittaista tällaista jäähdytystä, niin silloin kannattaa kyllä tämä maalämpö aivan erityisesti niin kuin nostaa siihen niin kuin harkintaan. Maalämpö vaatii aina tämä keruupiiri, tämän toimenpideluvan, ja silloin jos vesistöä käytetään tai aiotaan käyttää tässä lämmönkeruussa, niin silloin tarvitaan vielä tämän vesialueen omistajan lupa käytännössä. Mutta tosiaan nämä asiat kyllä selviävät sitten toimenpideluvan haun yhteydessä. Silloin jos kytketään tämä niin kuin maakylmä tähän, eli käytännössä silloin jäähdytetään tätä tuloilmaa tai muulla tavalla jotain jäähdytetään tällä yleensä lämpökaivolla, niin tämä puhallinkonvektorit on kaikkein, sanoisin, että toimivin ja miellyttävin tapa niin kuin tuottaa tämä. Muistuttaa hyvin tällaista niin kuin ilmalämpöpumppumaista ratkaisua niin kuin sisäolosuhteiden puolesta. Mutta sitten tämmöisiä mahdollisuuksia on varsinkin tämmöisissä tietyn tyyppisissä kohteissa, niin lattiaviilennys, patteriviilennys, muut ihan tämmöiseen ilmanvaihtojärjestelmään kytketty tuloilmaviilennys, mutta näissä tahtoo olla näin haasteena, että jos halutaan oikein tehokkaasti jäähdyttävä ilmanvaihtojärjestelmä, niin se vaatii kyllä tämmöiseen normaalimitoitukseen niin kuin nähden huomattavasti tehokkaammat ilmanvaihtokoneet, isot nämä lämmönsiirrin patterit, isot kanavakoot ja sitten vielä nämä kondenssieristykset sinne putkistolle. Nykyisellään maalämpökompressoreita saadaan mallista riippuen siellä noin 60 astetta ulos, enimmillään noin 65. Ja malleissa siellä on sekä näitä niin sanottuja perinteisiä on-off-malleja, eli käynnistyy, pysähtyy malleja, mutta erittäin suositeltava olisi kyllä tämmöinen inverter-malli, jos vaan mahdollista. Eli siinä on ilmalämpöpumpun tyyppisesti, niin laite lähtee huomattavasti pienemmällä käynnistysvirralla käyntiin ja sitten niin kuin mukauttaa sitten sen kierrosluvulla sitten sen niin kuin tehon tarpeen. Käynnistymisiä tulee vähemmän, niin se kuluttaa silloin niin kuin vähemmän sitä kompressoreja, ja tosiaan tämä käynnistysvirta on selvästi pienempi inverter-malleissa. Ja ihan lyhyesti vielä näistä erilaisista lämmönkeruutavoista. Käytännössä voisin ajatella, miksi tämmöinen niin kuin vaakaputkistoratkaisu voisi olla tämmöiset toimitilat jossain hajastusalueella, käytännössä maaseutumaisissa olosuhteissa, missä voisi olla tämmöistä miksi peltomaata, savimaata siinä niin kuin runsaasti niin kuin tilojen ympärillä. Ja
tällaisellakin saadaan niin kuin 10% säästöt investointiin niin kuin verrattuna lämpökaivoratkaisuun, että jos on hyvin isosta kiinteistöstä kysymys. Ja lämpökaivojen osalta sopivat pienellekin tonteille. Näissä on korkea vuosilämpökerroin. Mutta sitten jos kohde sattuu sijaitsemaan soraharjulla, niin se on sitten tämmöinen aika huono indikaatio sitten niin kuin kaivoa ajatellen. Ja se on vielä hyvä huomata sitten, että kaivot on aina yksilöllisiä ominaisuuksiltaan. Että vaikka porattaisiin 2 kaivoa niin kuin 20 metrin välein tontille, niin ne voi vaihdella hyvinkin paljon jossain tapauksessa. Ilmavesilämpöpumppu. Ulkoyksikkö toimii kuten ilmalämpöpumppukin, ne on vaan paljon suurempia laitteita. Ja sitten sisällä taas sitten niin ollaan hyvin samantyyppisesti kuin maalämpöpumppu sitten toimitaan. Eli energia kerätään ulkoilmasta ja siirretään vesikietoiseen lämmitykseen, lämmönjakoon ja käyttöveteen. Ilmavesilämpöpumppu sopii erityisen hyvin hybridikohteisiin ja nyt ennen kaikkea öljylämmityksen pariksi, olettaen, että kohteessa öljylämmitys aiotaan ja voidaan pitää vielä ainakin seuraavat, sanotaan, että 15 vuotta todennäköisesti vielä, niin että ei ole tämmöistä niin kuin isompaa huolta sitten tästä niin kuin laitteiden kestävyydestä. Eli hyvin tapauskohtaista tämmöisen myös vanhan öljylämmitysjärjestelmän tämmöinen pitäminen saattaa myös sit vaikuttaa mahdollisesti tämmöiseen tukipolitiikkaankin, että jos tavoitellaan esimerkiksi näitä energiatukia investoinneissa, niin silloin kannattaa nämä tukiehdot sitten lukea läpi. Sopii jopa maalämpöön pienempiin kohteisiin, ei tarvita toimenpidelupaa. Ja näissä löytyy sekä on-off- että inverter-malleja, mutta ollaan aika suurelta osalta nykyään näissä inverter-malleissa, mikä on näissäkin hyvin suositeltavaa. Löytyy myös 2 kompressorin ja kylmäaineen tämmöisiä malleja, joilla päästään hyvinkin korkeisiin lämpötiloihin, mutta on hyvin kyseenalaista, että ovatko ne silti sitten kokonaiskannattavuudeltaan niin kuin parempia kuin tämmöiset, voi sanoa, että perinteiset mallit. Eli ilmavesilämpöpumpun haaste on se, että silloin kun olosuhteet ovat kovat, niin varsinkin jos niin kuin joudutaan pattereita varten syöttämään sitä lämpötilatasoa sieltä koneesta, niin se on niin kuin erittäin haastava tehtävä, ja silloin siellä kovilla pakkasilla käytännössä ilmavesilämpöpumpulla niin kuin tippuu sekä hyötysuhde, lämpökerroin että antoteho, niin tämä johtaa siihen, että kovilla pakkasilla tarvitaan varsinkin batterikohteissa niin täystehoinen muu lämmitysmuoto, että on se sitten se öljylämmitys tai sitten sähkölämmitys. Että tosiaan niin kuin poikkeuksena sitten, ja pieni rajauksi vielä sekin, että nämä 2 kompressorin ja kylmäaineen mallit sitten, mutta tosiaan tässä on ilmavesilämpöpumpussa on aika paljon näitä parametreja, niin kuin että missä jos pelkän esitteen varassa on tämä niin kuin speksien saanti miksi näistä laitteista, niin siinä voi jäädä aika paljon tämmöistä niin kuin oleellista tietoa saamatta. Ja ilmavesilämpöpumpusta vähän tarkemmin vielä, eli karkeasti sanottuna, jos tästä +7 vertailuvuoksi mennään tänne -20, niin jos laite ylipäänsä niin kun pystyy vielä niin kun toimimaan niin, että se ei vaikka sulje itseään, niin voi sanoa, että silloin se lämmön tuotto puolittuu, ja kyllä se hyötysuhde on niin kuin hyvin heikko silloin noissa olosuhteissa. Ja poistoilmalämpöpumppu, se taas sitten poikkeuksena, kun muistetaan, että se ei varsinaisesti tuo sinne rakennuksen ulkopuolelta lämpöä, mutta sillä kerätään talteen sitä poistettavaa lämpöä siitä niin kuin poistoilmasta. Eli koneellisen poisto on ihan hyvä ratkaisu, ja tyypillisimmin silloin siirretään se tuonne käyttöveteen. Ja sitten toisaalta hyvä huomata, että poistoilmalämpöpumpun tullessa, niin silloin olisi niin kuin hyvä, että olisi niin kuin suurin piirtein tai kokonaan vakiotehoinen tai koneisen ilmanvaihdon niin kuin teho, koska se kuitenkin on riippuvainen siitä niin kuin ilmavirrasta myöskin tämä poistoilmalämpöpumpun toiminta. Eli silloin, jos on sellainen kohde, että
siellä on hyvin suuret niin kuin erot siinä tässä puhallustehoissa ihan päivätasolla, niin se aiheuttaa vähän niin kuin lisää mietintää siihen, että kannattaako poistolämpöpumpua hankkia vai sitten vaihtoehtona voi olla sitten muu ratkaisu, vaikka ihan tämmöinen muulla tavalla toteutettu vaikka lämmön talteenotto, mikä on vähän edullisempi ratkaisu myöskin. Joo, tässä oikeastaan aika samaa kuin sanoin. Tosiaan jo poistoilman ylilämpöä voidaan siirtää myös lämpökaivoon, mutta se tosiaan edellyttää sitten aina sitten näitä tietysti tarvittavat putkikytkennät ja lämmön vaihtimet sitten. Lähtökohtaisesti lämpöpumpun hankinnassa ensin yleensä kannattaa tehdä patteriverkon perussäätövarki, jossa niin kuin kohde on suuri. Se saattaa aika paljon niin kuin tuoda tämmöistä optimointietua tähän lämpöpumpulle ja silloin myöskin nähdään, että kuinka laveasti meillä on käyttävissä erilaiset lämpömallit sitten vaihtoehtona. Ja sitten yleensä tämä patterien niin kuin hyvän toiminnan kannalta, niin nämä uudet säätölaitteet tarkoittaa ihan patteriventtiileitä, termostaatteja ja kiertovesipumppua, paistosäiliöitä, niin tällaiset yleensä kannattaa sitten samassa yhteydessä hoitaa uusiksi. Lämpötilatasot on hyvin keskeinen niin kuin tekijä, jotka antaa suuntaa sille lämpöpumppumalleille, mitkä ovat mahdollisia ja niiden kannattavuudelle. Eli on tärkeää tietää, että ihan tämmöisiä niin kuin avaintietoja, että nämä niin mahdollisen ilmanvaihdonkin lämmitykset, jos on tämmöisiä tuloilman lämmityksiä nestepatterilla, niin maksimi lämpötilatasot meno ja paluu niin ilmanvaihdossa kuin siellä lämmityksen puolella. Käyttöveden osalta se nyt yleensä tiedetäänkin aika hyvin ja se pitäisi olla siellä 55 asteen yläpuolella jonkun verran. Ja sitten nämä kohdekohtaiset tekijät, muun muassa sijainti, tontti ja lupa-asia, eli varsinkaan isoissa kaupungeissa luvan saanti ei ole itsestään selvää, mutta jos on hyvin tämmöistä niin harvaa asutettua aluetta, niin silloin se on hyvin todennäköistä, että luvalle ei ole esteitä, mutta niitä voi olla monia erilaisia. Ja kannattaa tehdä itsekin näitä hintavertailuja. Näitä voi tehdä erilaisilla laskurilla, tai sitten voi niin ylipäänsä, jos haluaa kysyä neuvoa energianeuvojalta, niin sehän kyllä onnistuu. Eli voidaan tehdä monenlaisia laskelmia, ja on ihan mahdollista, että jos halutaan tehdä tavallaan puolueellinen laskelma, niin on aika helppo tehdä sellainen laskelma, millä mikä tahansa lämmitysmuoto saadaan kannattavaksi, jos me niin kuin manipuloidaan niitä muuttujia niin kuin tarpeeksi paljon. Niin kuin. Eli ei ole vain yhtä totuutta siinä kannattavuudessa, vaan että tämä riippuu niistä käytetyistä parametreista tällä niin kuin laskentavertailussa. Ja urakoitsijan valinta on tärkeä osa tätä niin kuin hyvää järjestelmää ja kokemuksia ja referenssiä kannattaa etsiä ja kysellä. Ja yrityksen perustelut kannattaa katsoa tuolla yti.fi-sivustolla ja siellä on myös tämmöinen kohta kuin tämä katso verovelat. Niin nämä antaa vähän suuntaa tälle yrityksen pysyvyydelle ja vakaudelle. Ja sitten on ihan omalukuisa tämmöiset prosessin lämpöpumput ovat hyvin toisenlaisia niin kuin täältä muun muassa missä kylmäaineeltaan kuin nämä lämmityksen lämpöpumput. Lämpötilatasot on niin kuin todella korkeita, jopa tosiaan mennään tuonne 180 asteen paikkeille korkeimmillaan. Ja kuitenkin aina on niin, että mitä korkeammat lämpötilaerot, niin sitä heikommat nämä suoritusarvot ovat. Ja yleensä on myös niin, että tämmöiset korkeat suoritteet, niin ne ovat sitten, ne edellyttävät sitten jotain, joko niin, että sekä ehkä hyötysuhteen kustannuksella mennään, jos tavoitellaan hyvin korkeita lämpötiloja, ja sitten toisaalta tämä investointi voi olla sitten niin kuin kalliimpi kuin joku toinen ratkaisu. Pientuulivoima, ja nyt alleviivataan nyt tätä sanaa pien. Lähtökohtaisesti yleensä ei ole ihan takaisinmaksuaika vertailussa niin
kovin kannattavaa, mutta sitten kun mennään tämmöiseen niin kuin suureen kokoluokkaan, niin sitten tämä tilanne on aivan toinen. Mutta että tosiaan pientuulivoima on niin kuin ikävä sanoa, mutta se harvoin on niin kuin mielekkäällä tasolla kannattavaa. Jos olette suunnittelemassa jotain tämmöistä johonkin tiettyyn osa-alueeseen keskittyvää energiaremonttia tai sitten muuten vaikka vähän laajemminkin katsastamassa, että mitähän kannattaisi tehdä, niin kannattaa lukasta toi täsmäkatselmuksen linkki läpi. Eli täsmäkatselmus on semmoinen niin kuin erittäin tämmöinen niin kuin mielenkiintoinen tuote sillä lailla, että se voi räätälöidä hyvinkin laajasti, eli niin laajuuden osalta kuin vaikka raportoinnin osalta, eli siinä on hyvin vähän mitään määrämuotoista. Ja nyt on vielä näin ystävällisesti, että tämän vuoden loppuun saakka tukea on haettavissa niin kuin jopa 50% parhaimmilla tästä täsmäkatselmuskustannuksesta. Eli kannattaa käydä lukemassa. Yrityksille on Suomessa puolueetonta energianeuvontaa maksutta saatavilla, ja itsekin sitä niin kuin annan tuolla Kanta-Hämeen ja Pirkanmaan alueella. Siinä on mun sähköposti ja puhelinnumero. Ja jos haluaa katsoa omin päin lisätietoa, esimerkkejä näistä energiatoimista, energiainvestoinnista yrityksille, niin energiakampanja.fi-sivustolta löytyy niin kuin hyvin monenlaisia isompiakin toimia, niiden näitä tunnuslukuja. Energiaremontin hankinnasta yleisesti ajankohta niin kuin vaikuttaa todella paljon, niin onko kesä, talvi, alkuvuosi, loppuvuosi, ja sitten tämmöiset niin kuin kysynnän tarjonnan tilanteet. Oikein hyvänä esimerkkinä, miksi tämä ilmalämpöpumppujen aivan niin kuin huikea muutos, että mentiin enimmillään 4 kuukauden jonoihin paikotellen joissakin paikoissa, ja nyt niin kuin jonot on niin kuin tippunut ehkä suurin piirtein niin kuin viikon tasolle tai jopa päiviin. Ja näin suuri muutos on tullut niin kuin alle vuodessa. Kilpailutukseen kannattaa varata kunnolla aikaa, eli mihinkään tällaisiin niin kuin kiirehopotuksiin ei kannata suostua, ja kaikki oleellinen kannattaa sopia kirjallisesti. Ja linkkivinkkejä. Business Finland on nyt tämä oleellinen paikka hankkia tietoa nyt tästä energiatuesta, eli siinä on tämä suora linkki. Ja sitten energiasäästövinkkejä löytyy muun muassa neuvo.fi-sivustolta, sieltäkin löytyy muun muassa minun yhteystietoni ja sitten tämä Motivan sivusto astetta alemmas.fi, sieltä löytyy myös lisää tämmöisiä ennen kaikkea käyttötapoihin liittyviä energiasäästövinkkejä. Ja sitten alimpana tämä lämmitysvertailu linkki, niin siellä on tämmöinen erittäin monipuolinen lämmitysmuotojen vertailulaskuri, ja siellä voi itse tehdä tämmöisiä niin kuin vertailuskenaarioita sitten lämmitysmuotojen välillä näistä kannattavuuksista. Kiitos. Kiitos. Nyt tuli tosi